No niin, rauhan tervehdys teille kaikille. Ja täällä on paljon semmoisia, joita en ole aiemmin tavannut, eivätkä tunne minua, niin Palojärven kauko. Ja minä olen tuolta Suomutunturin takaa maastossa syntynyt Karhujärven kylässä ja siellä nuoruuteni elänyt. Ja täälläkin Kemijärvellä olen käynyt koulua ja olen monesti kulkenut tuossa tuon tietä ohi ja ajatellut, että mikähän paikka se tuo on, että mitä ihmisiä siellä kokoontuu. Ja tosiaan niin se oli meillä semmoinen pieni maatila tuolla Karhujärven kylässä, missä minä sain varttua, kasvaa ja nämä hengelliset asiat, niin ne ei meidän perheessä ollut mitenkään päällimmäisenä juuri koskaan, mutta minun mummo ja pappa olivat lestadiolaisia tai pappapuoli ja tuota seurossa tuli käytyä siellä Maaninkavaarassa Mourujärven kylässä niin useasti, että sillä tavalla tuli tutuksi nämä hengelliset asiat silloin siellä, mutta ei niin kuin omakohtaiseksi muuta kuin siellä kulki ja näki sitä touhua, mitä siellä oli. Maailmalle lähdin tietenkin sitten Karhujärveltä 20-vuotiaana armeijan ja sitä kautta lähdin koulu myös jatkamaan koulupuolelle ja sen jälkeen jäin sitten työelämään, jossa sain olla 41 vuotta kuukautta vaille saman työnantajan palveluksessa. Kiertelin tätä Lappia ympärinsä monella suunnalla. Lähinnä enempi olin tuolla Torniolaaksossa ja siellähän mä nyt tällä hetkellä Tornion puolella asustelen ja vaikutan. Miten nämä hengelliset asiat sitten minun elämään on tullut, niin olin ollut semmoiset kymmenisen vuotta työelämässä, oli siinä lähellä 30 ikävuotta ja jäin mieleen, kun joskus olin ajatellut, kun autolla ajelin paikasta toiseen ja mietin sitä, että mikä tämän elämän tarkoitus on. Tämmöisiä ajatuksia tuli mieleen ja sitä pohdin ja se taisi olla silloin kevättä 86 suurin piirtein, kun on semmoinen unien näkijä, että näin unta. Jäi mieleen, kun olin kerran silloisen tyttöystävän luona Savonlinnassa, kun hän opiskeli siellä, näin unen, niin siinä unessa mä sanoin, että tämän näköinen tyttö, nainen tuli tähän niin kuin seuraavana päivänä, juuri kerron tarkalleen, ja niin hän tuli sitten tämmöinen ihminen sinne, juuri seuraavana päivänä, eli unia joskus näin, mutta tietenkin ei aina oikeita. Mutta sitten näin 86, joku kevät talvia, sellaisen unen, missä kuljin semmoista leveätä tietä. Se leveä tie oli sellainen, että siinä ei ollut myös ojiakaan. Että se oli semmoinen, siitä sai mennä ylitä sitä tiestä kahtaalleen. Ja sitä tietä aikani, kun olin kulkenut, niin tulin sellaisen leveän virran äärelle ja siihen niin kuin pysähdyin. Ja siinä katselin toiselle puolelle sitä virtaa. Siellä oli tosi rumaa kasvillisuutta, piikkipensasta, kaikkea harmautta, sellaista, mihin ei niin kuin yleensä ihminen halua mennä. Mutta se minun joku voima oli viemässä. Astuin jo yhden askeleen siihen virtaan, että menin siihen veteen. Kun minun harteistani tartuttiin kiinni ja käännettiin toisipäin, toiseen suuntaan ja näytettiin sellainen kaitainen tie. Ja sitä lähdettiin viemään sitten minua eteenpäin ja siinä tiellä oli äärettömän hyvä kulkea. Sellainen valtava rauha oli sisällä minun sisäisessä elämässä siinä kaitaisella tiellä kulkiessa. Se jäi niin mieleen, että kun mä aamulla sitten heräsin, niin ensimmäinen asia oli se, että minä sen verran ymmärsin, että rukoilin, että Jumala, anna minulle viisautta toimia oikein. Se uni oli niin vaikuttava, että se vaikutti myös minun tällaiseenkin ajattelumaailmaan. Siitä meni sitten aikaa eteenpäin ja
vaimon suvussa tosiaan tuolla Posiolla tapahtui sitten niin paljon ihmeellisyyksiä, että uskoon tuli hyvin moni sieltä. Ja me ihmeteltiin vaimon kanssa sitten, kun anoppi ja appiukko ja vaimon veljiä ja siskoja ja kaikkia tämmöisiä tuli usko, että ne on mennyt ihan sekaisin sillä Posiolla. Mutta sitten eräänä aamuna vaimokin sanoi minulle, että minä olen viime yönä tehnyt semmoisen ratkaisun, annoin elämäni Jeesukselle. En minä sitä ymmärtänyt siinä Lapin kansaa lukiessa ja aamupuuroa syödessä, että mitä se tarkoitti, että antaa elämän Jeesukselle. Menin töihin. Mutta sitten siinä parisen viikkoa se tuntui aika hassulta ja lapselliselta se hänen touhussa. Näinhän se on. Jumalan lapsella on omat lapselliset ominaisuudet. Luottamus Jumalaan ja rukoukseen ja kaikkeen tämmöiseen. En mä ymmärtänyt, mutta se, että yksi sunnuntai-ilta 30.9.86 olin saanut Johanna tyttären ja Laura tyttären nukkumaan. Ne oli pieniä tyttöjä. Mirva vaimo oli silloin kokouksessa ja siinä tuli niin synnin tunto minun sisäiseen elämään. Ja sitähän minä olin tehnyt syntiä. Syntinen ihminen. Polovistuin siihen sängyn eteen. Ja pyysin anteeksi kaikki synnit, mitä mä olin tehnyt. Rukoilin siinä. Ja niin kuin sellainen valtava reppu otettiin minun selästä pois. Sellainen valtava helpotus tuli siinä. Ja ensimmäinen asia, mitä minä tein, kävelin siitä keittiön, aukasin jääkaapin oven ja kaikki ne viinapullot, kaljapullot, mitä siellä oli, lavuaarista alas. Se oli se, mitä minä siinä tein. Ja se kertoo siitä, että mitä ihmisen sisäisessä maailmassa tapahtuu, kun Jumalan henki saa tulla meidän sydämeemme. Raamattu sanoo, että uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Ei voi nähdä muuten Jumalan valtakuntaa. Eli jos mä olisin vaan alkanut olemaan muka uskonnollinen, ei sillä olisi ollut mitään merkitystä. Mutta kun syntyy Jumalan lapseksi uudesti syntymällä, siinä se tapahtuu se, mitä Jeesus ristin työllään teki, kuoli meidän edestämme, että hän voi pestä meidän sisäisen maailmansa verellään, synnyttää uudeksi Jumalan lapseksi, omaksi lapsekseen. Kun vaimo tuli sitten kotia, niin jotenkin tuntui, että pitää sanoa tämä asia. Mutta oli se vaikea, mutta kyllä mä lopulta sitten sain kakastua, että minäkin olen saman ratkaisun tehnytkö sinä. Se oli semmoinen valtava iloaihe ja semmoinen, se toi meille uuden elämän meidän perheeseen. Ja meillä oli silloin 2 lasta, nyt sitten me saatiin niitä kaikkia 5 lasta, että se oli sillä lailla taivaan isä auttoi ja ohjasi meidän elämäämme ja on siunannut, että sillä lailla on saatu mennä eteenpäin. Ja tänä päivänä meillä on myös 11 lastenlasta tullut siihen, että mummolla ja papalla on paljon touhua ja asiaa siinä. Mutta sen mä haluan sanoa, että Jeesus on meidän ihmisten ainoa toivo tänä päivänä, tässä maailman ajassa. Vaikka sinä koet omassa elämässäsi monesti ahdistuksia, vaikeita aikoja, tuntuu siltä, että ei ole millään väliä, en minä jaksa. Mutta tiedätkö, hän on sinun vierelläsi joka päivä. Hän tahtoo sinua auttaa ja tahtoo viedä sinua eteenpäin. Antaa voiman jokaiselle päivälle. Mä yhden raamatun kohdan nyt tähän. Tuossa tulomatkalla katselin ja mä ajattelin tämän ihan luen tässä. Uskon päämäärä. Pietarin ensimmäisen kirjeen ensimmäinen luku, 3. jae siitä eteenpäin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolesta nousemisen kautta. Turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintön, joka taivaissa on säilytettynä teitä varten,
jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjelutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan, ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet, häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän sielujen pelastuksen. Eli taistellaan, vaikka miltä tuntuu ja miltä näyttää maailma ympärillä. Mennään eteenpäin, koska tämä elämä, kun me Jeesuksen olemme saaneet omaan sydämeen, niin hän vie perille. Hän pitää meistä kiinni ja tahtoo, että eräänä päivänä me kaikki tässäkin salissa saisimme olla siellä suurena joukkona Jeesuksen edessä, valtavana kuorona, yhdessä ylistäen ja laulaen, kiittäen Jeesusta siitä, mitä hän on meidän edestämme tehnyt. Nyt mä tuossa yhden laulun katson.